Moi! Tällä videolla mä kerron selkokirjasta, jonka nimi on Heinähattu, Vilttitossu ja Ärhäkkä koululainen. Tässä ensimmäisessä kuvassa on kolme erilaista kansikuvaa. Ensimmäinen on alkuperäisen kirjan kansikuva, keskimmäinen on selkokirjan kansikuva ja tuo kolmas on niin sanottu elokuvaversio, eli alkuperäisestä kirjasta on otettu uusi painos, nyt kun siitä on tehty elokuva. Eli lue selkokirja. Lue esimerkiksi Sinikka ja Tiina Nokolan Heinähattu, Vilttitossu ja Ärhäkkä koululainen. Kirja kertoo isosiskosta, jonka nimi on Heinähattu, ja pikkusiskosta, jonka nimi on Vilttitossu. Heinähattu on jo koululainen, mutta Vilttitossu on vielä kotona äidin ja isän kanssa. Vilttitossukin haluaisi olla koululainen ja erityisesti mennä koulun retkelle. Se huijaa kaikkia, että Heinähatun koulupäivä on peruttu ja pukeutuu Heinähatuksi ja menee kouluun Heinähatun tilalla. Selkokirjassa on 25 lukua ja 84 sivua ja kuvituksen on tehnyt Anne Stolt. Tässä on näyte selkokirjan alusta. Sanat on helpommat ja kielioppirakenteet on helpommat kuin alkuperäisessä kirjassa. Juoni on sama, mutta vähän lyhyempi. Rivit on aseteltu niin, että lukijan on helppo hahmottaa, millä rivillä hän on menossa. Mä oon tehnyt tähänkin kirjaan tehtäviä. Ja tässä linkissä on esimerkiksi monivalintakysymyksiä ja sanasokkeloita ja myös muun tyyppisiä tehtäviä. Voit lukea kirjan arvostelun Tuija Takalan blogista. Voit katsoa elokuvan trailerin. Ja lisäksi tämä Heinähattu, Vilttitossu ja Ärhäkkä koululainen löytyy e-kirjana viittomakielellä. Ja koko kirja on myös luettu. Ja sen viittomakielisen tarinan rinnalla on alkuperäisen kirjan kuvitus. Eli kannattaa ehdottomasti tutustua myös tuohon linkkiin. Voit lainata selkokirjan kirjastosta tai ostaa sen verkkokaupasta. Kiitos kun katsoit. Jos haluat, voit tykätä videosta tai jakaa sen kavereille tai tilata mun YouTube-kanavan. Ja kaikkiin mun tekemiin selkomukautuksiin on tehtäviä ja muuta materiaalia mun kotisivulla hannamännikklahti.com. Moikka!